Jere Karjalainen, nyt on sitten 60 ottelun runkosarja taputeltu, niin ja jossa Tapparan sijoituksessa tulee kolmas sija, niin päällimmäiset ajatukset tästä? No totta kai ollaan tyytyväisiä, että kotiedusta lähdettiin pelaamaan runkosarjaa ja päästiin tavoitteeseen ja hyvissä asemissa ollaan menossa kohti playoffeja. Tänään Kalpa oli parempi 0-1. Vähän jäi semmoinen kuva, että tarvittiin tehdä kaverin veskarista sankari tänään. No ehkä vähän joo. En mä oikein tiedä. Eipä meillä nyt hirveänsä loppuunsa maalipaikkoja sit ollutkaan tossa, mutta olisi tossa nyt paikat ollut muutamaa. Olet ehdottomasti ollut tämän kauden yksi pirteimmistä yllättäjistä. Pistit omat maalisyöttöjä, pistennetykset aivan uuteen uskoon, niin isossa kuvassa, mitkä näet syynä tähän? No, lisääntynyt vastuu ja päässyt vähän enemmän pelaamaan nyt ja isommassa roolissa, että pelaa ylivoimaa tuossa ja saa muutenkin enemmän peliaikaa ja sitten tietysti niin onnistumiset ruokki onnistumisia, että heti alusta asti lähti hyvin kulkeen ja runkosarja meni aika tasaisesti tuossa koko ajan, niin siitä se on tullut. Millaista aikaa tämä on pelaajalle? Nyt lähdetään lataamaan sitten niihin otteluihin, minkä takia kesälläkin niin paljon nähdään verta, hikiä ja kyyneliä. No nythän se hienous vasta alkaa tässä. Tätä varten pelataan ja nyt päästään taas vähän mittailemaan, että mihin asti mennään. Ja tänään varmistui myös se, että yllätys, sieltä tulee vastaan Lukko, niin millaisia ajatuksia se herättää? No eipä se mitään kummempaa, että katsotaan mitä tulee taas vastaan. Millaisia ajatuksia sulla on siitä, millaisena sä näet toi joukkueen näihin kevään peleihin, minkälainen iskukyky Tapparasta löytyy? Kyllä meidän joukkue on valmis. Meillä on paljon maaleja tehty tänä vuonna, meiltä löytyy tulivoimaa, mutta me puolustetaan myös nöyrästi ja pelataan koko viisikon voimi yhdessä, niin kyllä siitä hyvä tulee. Kiitos Ere, kevättä kohti. Kiitos.